Tervetuloa Joutsenmerkin 30-vuotias juhlaan. Tervetuloa. 10 vuoden päästä meillä pitäisi tuotteet ja palvelut kaikki lähteä siitä, että ne on kestäviä, ne on korjattavia, ne on uudelleen käytettäviä ja sitten vielä se materiaali saadaan kiertoon. Kiitos kaikille kuluttajille, yrityksille ja hankkijoille, jotka ovat olleet aktiivisesti mukana Joutsenmerkin tarinassa. Toivotan Joutsenmerkille onnea ja hienolle työlle pitkää ikää. Meidän kestävä kehityksen lupaus on se, että kun meillä tänä päivänä on 1,7 miljardia euroa näissä joutsenmerkityissä rahastoissa, niin vuonna 2029, kun joutsenmerkki täyttää 40 vuotta, olemme 10-kertaistaneet tämän sijoitettavan varallisuuden määrän. Ja mä toivoisin, että nuorille pystyttäisiin paremmin antamaan semmoisia tulevaisuuden kuvia, mitä on hyvä elämä ilmastonmuutoksen aikakaudella. Minkälainen on tulevaisuuden hyvä elämä, joka on nuuka, kiertävä, älykäs? Joutsenmerkki auttaa siis yksityisiä kuluttajia ja julkisia ostajia valitsemaan ne tuotteet, jotka kuormittavat ympäristöä vähiten. Ja tämä joutsenmerkki, kun me ollaan tällä rakentamisen alalla, me ollaan muutenkin toimitaan vastuullisesti. Tämä on se, jolla viesti saadaan nopeammin ja selkeämmin perille. Kestävän kehityksen arjen teko on se, että mä ostan lähes kaikki vaatteeni kierrätettynä. 10 vuoden kuluttua meillä ei enää ole omaa autoa, vaan on yhteiskäyttöauto. Olen metsänomistaja, niin olen ajatellut siirtyä tämmöisen jatkuvan kasvatuksen linjalle, kun aikaisemmin on ollut tämmöinen tehometsätalous. Kodissani, muun muassa pesuaineessa, vessapestessä joka lauantai. Niin mun purkista löytyy joutsenmerkki logo.